Morjens! Tänään on sitten vuorossa kierteet. Meillä on kyllä sisäsorvaamistakin johtuen siitä, että me tehdään sisäkierrekin. Eli tässä on nyt tarkoituksena ensin vähän, että mikä on kierre. Sen jälkeen, että mitä on ne eri asiat, mitä liittyy kierteeseen ylipäätään. Tarkoitan tällä, että miten sitä mitataan ja mitä suureita semmoista pitää mitata ja niin edelleen. No, aloitetaan nyt ensin ihan perusasioista, eli mikä on kierre. Tässä on tappi, jossa ei näyttäisi olevan kierrettä. Tässä animaatiossa siihen tehdään kierre sekä käydään läpi kierteen sisintä olemusta. Ulkopuolinen kierre on ura, joka kiertää tapin ulkopintaa. Samalla kun ura kiertää tappia, se myös siirtyy tapin akselin suuntaisesti, jolloin tapin ulkopinnalle muodostuu spiraali eli kierre. Yleisimmin käytetty uran muoto eli profiili on tasasivuinen kolmio, jonka kulmat ovat 60 astetta. Kierreuran profiili voi olla myös muun muotoinen. Ennen kierteiden standardointia urat saattoivat olla vaikka minkä muotoisia ja kokoisia. Vielä nykyäänkin on erikoiskierteitä, kuten trapetsi- tai putreskierteet, joissa uran profiili on erilainen. Yleisimmin käytetty on kuitenkin tuo 60-asteinen kolmio, ja lisäksi maailmalla liikkuu 55-asteisia Whitford-kierteitä reliikkeinä menneiltä ajoilta. Kierre on pelkkä koriste, jolla ei ole mitään, mihin sen voi kiertää. Tässä esimerkissä sen vastakappale on mutteri. Myös mutterissa on kierre, mutta se kiertää mutterin keskellä olevan reiän sisäpintaa. Jos tapin ja mutterin kierteet ovat yhteensopivat, voi mutteri kiertää tapin päälle. Tässä tapauksessa mutteri olisi takertunut kiinni, koska se on liian tiukka tapin kierteeseen. Kierteessä pitää olla aina hiukan väljää, että kierre toimii vapaasti. Kierteen voi tehdä ainakin kahdella eri tavalla. Yksi tapa on puristaa työkappaletta sopivasti niin, että siihen muodostuu kierre. Kierteen pusertaminen materiaaliin, eli niin sanottu maglaava työstö, soveltuu erityisesti pehmeille ja plastisille materiaaleille. Esimerkiksi pehmeään rautaan tai alumiiniin saa kestävät kierteet maglaamalla. Maglaavassa työstössä on se etu, ettei siinä synny lastuja. Tämän vuoksi se on suositeltu työmenetelmä esimerkiksi elintarviketeollisuudessa. Toinen tapa on leikata kierreura pois materiaalista. Tässä esimerkissä teemme kierreuran sorvaamalla tappiin kierreuran, jolloin on kyse lastuavasta työstöstä. Kierreuran sorvaamiseen tarvitaan muototerä. Terän muoto on sellainen, että se kaivaa tappiin oikean muotoisen uran. Kun tappia pyöritetään ja terää siirretään sopivasti, kaivaa terä halutun muotoisen kierreuran oikeaan paikkaan tapin pinnalle. Terän liike ja leikkuusyvyys on tietenkin aseteltava oikein, että kierteestä tulisi halutunlainen. Jos kierteen koko on suuri suhteessa sorvin tukevuuteen, pitää ura leikata useammalla pyyhkäisyllä. Tästä seuraa uusia komplikaatioita, joista kerron myöhemmin lisää. No niin, semmonen se on niinku ihan mitä on perusasiat kierteestä. Seuraavaksi katsotaan, kun se kierrehän on siis spiraali, joka on pyöreällä pinnalla, niin katsotaan, että mitä siihen spiraaliin liittyy. Siis siihenhän liittyy niin sanottu nousu. Katsotaanpa, mikä on nousu ja miten tämmöistä voi mitata.
Tässä on toistaiseksi tuntematon kierretangon pätkä. Koitetaan selvittää sen kierteen nousu. Yksi tapa on käyttää kierrekampaa. Tämä ei näyttäisi täsmäävän kierteeseen. Ei täsmää tämäkään. Tämä kampa näyttäisi täsmäävän. Kampa on 1,25 mm nousua vastaava, joten tämän kierteen nousu saattaa olla 1,25 mm. Toinen tapa mitata nousu on käyttää viivoitinta. Viivoitinta käytettäessä kannattaa laskea useampi kierre ja mitata niiden yhteinen välimatka. Jos tuossa on 1,25 millin nousu, niin ensimmäisillä 5 millimetrillä pitäisi olla 4 kierrettä. Näkyy olevan. 10 millimetrin kohdalla pitäisi olla 8 kierrettä. No, niitä on 8. 15 millimetrin kohdalla näitä pitäisi siis olla 12. Siinä on täysi tusina. Tätä voi jatkaa, kunnes on varma tuloksesta. Mittaamalla useampia kierteitä saa mittaustuloksesta tarkemman. Jos kierre on vääntynyt, on sen mittaaminen viivoittimella vaikeaa. Jos kierteeseen on jäänyt suora osa, voi mittaamisen tehdä siitä. Kierrekampa saattaa toimia vääntyneen kierteen kanssa paremmin. Jos kierre on venynyt, perustuu sen mittaaminen lähinnä hyvään arvaukseen. Voi kokeilla kierrekammalla kierteen eri kohtia. Vaikka kierre joltain kohdalta tuntuisikin sopivan kampaan, on tulos siltikin vain hyvä arvaus. Tämä kierre on venytetty pilalle. Toisinaan kierteen mittaus antaa todella outoja tuloksia, vaikka kierre on suora eikä se ole venynyt. Kierrekampa ei sovi kierteeseen niin kuin sen pitäisi. Viivoittimella mitattu tulos ei myöskään mene täydellisesti tasan. Kyseessä saattaakin olla tuumainen kierre. Näyttäisi olevan 20 kierrettä tuumalla. Kokeillaan vielä tuumamittaisella kierrekammalla. Sopii täydellisesti. Kyseessä on tuumakierre 20 kierrettä tuumalla. Tuumaiset kierteet ilmoitetaan eri tavalla kuin metriset kierteet. Tuumaisissa kierteissä kerrotaan kierteiden lukumäärä 1 tuumalla, joka tässä on siis 20. Metrisistä kierteistä taas ilmoitetaan kierteiden välinen etäisyys, joka tässä on 1,25 millimetriä. No niin, siinä oli vähän nousua. No nyt seuraavaksi sitten, kun meillä on tiedossa se, että miten se sijoittuu siihen pyöreän kappaleen ympärille se kierre, eli miten se nousee, kun se pyörii, niin seuraavaksi katsotaan sitten sen kierreuran mitoitus. Ja tämä ei ollutkaan enää yksinkertainen juttu. Tässä on nimittäin niin, että se niin kuin ulkopuolinen kierre ja sisäpuolinen kierre, niin siellähän piti olla väliä. No, nyt katsotaan sitten, että miten tämä tehdään, niin kuin, ei vieläkään käytännössä, vieläkin tulee yksi animaatio. Eli nyt katsotaan se, että miten se mitoitus tehdään. No niin, katsotaan nyt. Tässä on pätkä M8 kierrettä, jonka mitoittamista Aino nyt yrittää selittää. Annetaan Ainolle puheenvuoro. Hei kaikki! Minun nimeni on Aino ja tulin tähän tekemään selvää kierteiden halkaisijoiden mitoittamisesta. Tuossa on kierteen pätkä, jota minun nyt pitäisi tökkiä tällä tököttimellä. Siirrän kierrettä lähemmäksi, että se näkyy paremmin. En pidä tuosta kierteestä, koska M8 kierteen nousu on 1,25 millimetriä. Asian selvyyden kannalta olisi parempi,
jos nousu olisi tasan 1 millimetri. Muotoilen siitä M10 hienokierteen, jonka nousu on tasan 1 millimetri. Eikö olekin paljon parempi? Kun teen selvää kierteiden halkaisijoista, niin puhun koko ajan halkaisijoista. Todellisuudessa esimerkiksi kierteiden korkeudet ovat puolet näistä mitoista, koska sama mitta esiintyy uudelleen kierteen toisella puolella. Halkaisijaan vaikuttavia mittoja kierteessä on 4, joista 2 kiinnostaa ulkokierteen työstämisen näkökulmasta. Ensin tuossa on ulkokierteen ulkohalkaisija. M10 ulkokierteessä, jossa siis on 1 millimetrin nousu, ulkohalkaisija on hiukan alle 10 millimetriä. Jos ulkohalkaisija on tasan 10 millimetriä, hirttää kierre kiinni, koska kierteessä ei enää ole väljää. Tässä tapauksessa väljää pitäisi olla vähintään 3/100 millimetriä ja enintään 3/10 millimetriä. 3/10 millimetrillä kierteestä tulee jo melkein liian löysä. Sorvattaessa ulkokierteen ulkohalkaisija määritellään sorvaamalla kierreaihio, siis tappi, jossa ei vielä ole kierrettä, halkaisijaltaan ulkohalkaisijan mittaan. Jos siis sorvataan M10 hienokierre, on tapin ulkohalkaisija sorvattava vähintään 3/100 millimetriä alle 10 millimetrin. Sitten tuossa on ulkokierteen sisähalkaisija. M10 ulkokierteessä, jossa siis on 1 millimetrin nousu, sisähalkaisija on vähintään 8,5 ja enintään 8,7 millimetriä. Jos sisähalkaisija on suurempi kuin 8,7 millimetriä, hirttää kierre kiinni, koska kierteeseen ei enää jää tarvittavaa väljyyttä. Toisaalta, jos sisähalkaisija on alle 8,5 millimetriä, tulee ulkokierteestä jo liian löysä. Sorvattaessa ulkokierteen sisähalkaisija määritellään asettamalla kierteelle sopiva leikkuusyvyys. Tässä tapauksessa sopiva leikkuusyvyys on vähintään 1,27 mm ja enintään 1,47 mm. Nämä leikkuusyvyydet toimivat, jos ulkohalkaisija on 9,97 mm eli 3/100 millimetriä alle 10 mm. Jos ulkohalkaisija tehdään puolonnaksi, pitää leikkuusyvyyksiä muuttaa vastaavasti pienemmyksi. Toiset 2 kiinnostavaa mittaa liittyvät sisäpuolisen kierteen työstämiseen. Ensin tuossa on sisäpuolisen kierteen sisähalkaisija. Sisähalkaisija on vähintään 8,9 ja enintään 9,2 millimetriä. Jos sisähalkaisija on alle 8,9 millimetriä, juuttuu kierre kiinni, koska tarvittava väljyys puuttuu. Toisaalta, jos sisähalkaisija on yli 9,2 millimetriä, tulee kierteestä liian löysä. Sorvattaessa sisäpuolisen kierteen sisähalkaisija määritellään sisäsorvaamalla tai poraamalla kierteelle varattu reikä sisähalkaisijan mittaan. Sisäsorvaaminen on parempi vaihtoehto silloin, jos reijän ja kierteen tulee olla tarkasti paikoillaan. Suositeltu porakoko M10 hienokierteelle on 9 mm, joka on sopivasti toleranssien välissä. Sitten on tuo viimeinen mitta, joka on sisäkierteen ulkohalkaisija. Sisäpuolisen kierteen ulkohalkaisijan tulisi olla M10 hienokierteelle 10 mm. Ulkohalkaisija voi olla 0,02 millimetriä isompi, mutta ei pienempi. Jos ulkohalkaisija jää liian pieneksi, tulee kierteestä liian tiukka ja se leikkaa kiinni. Jos tulee kairaneeksi ulkohalkaisijasta reilun kokoisen, eli paljon yli 10 mm, tulee kierteestä liian väliä. Sorvilla ulkokierteen ulkohalkaisija määritellään asettamalla sopiva leikkuusyvyys. Tässä tapauksessa sopiva leikkuusyvyys on 1 mm.
Tämä on sopiva leikkuusyvyys silloin, kun sisähalkaisija on 9 mm. Jos sisähalkaisija ei ole 9 mm, pitää leikkuusyvyyttä muuttaa vastaavasti. Toivottavasti sinulle ei tullut kaikkien näiden numeroiden kanssa äitiä ikävä. Numeroita on toki paljon, mutta onneksi noin 4 lukua tarvitaan vain jokaiselle erilaiselle kierteen nousulle. Kierteen halkaisija toki vaikuttaa asiaan, mutta siihen voi käyttää yksinkertaista päässälaskua. Tuossa on taulukko, jossa on muutaman eri nousun lukemat. Otetaan esimerkiksi tavallinen M8 kierre. Sen nousu on 1,25 mm. Ulkopuolisen kierteen ulkohalkaisija on vähintään 7,76 ja enintään 7,97 mm. Nämä luvut sain vähentämällä 8:0,24 ja 0,03 mm taulukon mukaisesti. Ulkopuolisen kierteen sisähalkaisija on vähintään 6,32 ja enintään 6,44 mm. Nämäkin luvut tulivat taulukosta vähentämällä taulukon luvut 8. Sisäpuolisen kierteen mitat voi laskea samalla tavalla. Tässäpä tätä metristen kierteiden mitoitusta. Sitten tuumamittaisten kierkierkermitoimi. Esko, onko sinulla vielä lisättävää tähän? Itse asiassa voisi vielä katsoa niitä Whitworth-kierteitä. Aha. No, ei kai sitten. No, nyt on tiedossa ne asiat, jotka vaikuttaa kaiken kaikkiaan tämmöiseen kierteeseen. Seuraavaksi sitten painellaan tuohon sorville ja ruvetaan tekemään ensin ulkopuolista kierrettä ja sitten sisäpuolista kierrettä. No niin, aloitetaan sillä ulkopuolisella kierteellä. No niin, tässä on nyt tämä 20 millin halkasijalta oleva tappi, joka viimeksi sorvattiin. Tässä on, mä ajattelin, että tehdään nyt sitten M20 kertaa 1 kierre, eli siis 20 milliä ulkohalkasia ja 1 millin nousu. No, muistaakseni tämä tappi jäi vähän ylimittaiseksi. Kun sehän ei oikeasti saisi olla ylimittainen, että katsotaan oliko tämä minkä verran. Muistaakseni tämä on jonkun, ei tämä on tasan. Siitä tulee kyllä herkästi liian tiukka. Nyt otetaan, kuulkaas pojat, 300 pois siitä pinnasta. Kosketetaan tuolla terällä sitä vähän. Noin ja sitten niin, että se nippa-nappa raapii sitä. No. Nyt on takareunakin vuoltu kirkkaaksi. No nyt ei kyllä ole huonon pinnan kiroissa täällä. No siitä tuli 400 alamittainen. No se saa olla. Itse asiassa se on hemmetin hyvä tulos. Tämmönen kierre, mitä me nyt tehdään, niin on hyvin, siis se on oikeasti tarkkoja nämä mitat. Eli jos tää olisi ollut jätetty vaan tasan 20 milliseksi, niin siinä olisi käynyt huonosti sen takia, että se kierre olisi tullut tiukka.
nyt tässä on jotain mahdollisuuksia saada se toimivaksi se kierre. Ja niin, seuraavaksi kierteeseen pitää tehdä tuonne loppuun semmonen pieni ura, mihin se kierre niin kuin loppuu. Tää on siis pistoterä. Ja tällähän tää syntyy. Eli 1,22 milliä vedetään tosta. Katsotaan miten tää sujuu. 1,22. Kysy vähän öljyä voisi olla. Tää on jotenkin hyytelöitynyt tää öljy. No. Yes. Noin. Joo. Siinä on 0,5 milliä. Yksi milli. Yksi piste kaksi. 1,3. Se riittää meille hyvin. Okei, siinä on nyt tommonen loppuura, mutta se on vähän kapea. Mä haluan sitä, tämähän on 2 millin levyinen ja nyt jos mä tohon lähden, niin kyllä mä saan sen kierteen siihen, mutta juman suikka, mulla loppuu tilaa tosi nopeasti kesken. Siirretään tätä jonkun verran eteenpäin. Tehdään siihen pari, no tuossa. Mulla on täällä kulkuri, niin mä voin vähän. Noin. Tehdään siihen muutama syvennys. Levitetään sitä niinku. No. Eikö se mukaan leviä? No leviää. 1,3. Noin. Siinä oli yksi levitys. Noin, vähän reilu 3 milliä. Niin ei tuu sitten kiire sen pysäyttämisen kanssa. Meinaa tuossa lopussa tulee aina kiire, kun se kierre pitää lopettaa. Tämähän joudutaan ajaa vähän niin kuin seinää päin. Siinä on 1,3 milliä. Jee. Okei, nyt meillä on siellä pieni ura, mihin me voidaan lopettaa se kierre. Tässä on kans sitten, että kierreterän pitää olla sitten suorassa ja oikealla korkeudella. Sen ei parane olla vinossa tai väärällä korkeudella. Kumpikin vaikuttaa siihen profiilin muotoon. Ja no, siinä. Ja tämähän nyt menee, tässä on tää kiva juttu tässä pitimessä, että se on nyt automaattisesti suorassa, mun ei tarvitse siitä enää huolehtia. Mutta sen korkeuden mä joudun kyllä passaamaan. No, tähän nyt on pielessä oikein kunnolla. Mä siirrän liian alas sen terän. Selkeä mä kiristän tätä niin, että tää takertuu jonkun verran kiinni tuohon pitimeen. Ja sit mä rupean siirtämään tätä ylöspäin täältä. Ja miksi mä laitoin sen takertuun siihen, niin johtuu siitä, että silloin kun tämä kiristää, niin se terä liikkuu ylös alas. Nyt vähän niin kuin jo tuntus. Siinä se on. Eli nyt me saadaan se terä olisi sit siinä. Tällähän nyt voi ton
nurkan teutaroida. Eli tuo pieni terävä nurkka tuolta, ja itse asiassa pitääkin. Ja samoin toi kierteen aloitus, nämä molemmat pitää hoitaa nyt kuntoon, eli siihen pitää laittaa aloitus ja lopetus sille. Siis aloitus ja lopetus, niin siihen tulee semmonen viiste. Hyvä, parempi viiste olisi 45 milliä, mutta kyllä tää 30 asteen millimetrin, 30 asteen, niin on ihan yhtä hyvä. Eli nyt laitetaan se pyörimään. Ja heti kun se koskee nurkkaa, se ei sitä suostunut heti koskemaan, otetaan lähemmäs. Heti kun se koskee nurkkaa, niin siitä pisteestä 1,2 milliä alas vielä. Nyt se koskee sitä, tai 1,3. Noin. Siinä on nyt sen kierteen aloitus. Se on vähän erinäköinen nyt. Sama juttu tälle lopetuspäälle. Ja jälleen kerran heti kun se koskee, niin siitä pisteestä sitten vähän eteenpäin. Mua aina pelottaa nämä kierretyökalut. Näissä on melkoinen riski kunnon rysäyksiin. No niin, nyt siinä on aloitus- ja lopetusviisteet tehty. No ne on tärkeitä sen takia, että niillä saadaan niinku se kierre nätiksi, kun se alkaa ja loppuu. Jyrkempi kulma, 45 astetta olisi parempi se kierre, siihen ei tule ollenkaan teräviä kohtia sillä tavalla. No niin, no nyt seuraavaksi mä vähän vaihdan teidän sijaintia, että nähdään mitä mä teen. Nyt nimittäin laitetaan tämän sorvin nousu kuntoon ja se on nimenomaan tämä sorvi. Jokaisella omanlaisella sorvilla on omanlainen tapa laittaa ne kierteiden nousut, mutta nyt mä esitän miten tämä sorvi toimii. No niin, tässä on nyt vähän näitä vipuja, joita joutuu käyttämään, että saa sorvin tekemään oikeaa kierrettä. No, tää on Weiler ja toki tähän nyt pätee, tää on Weiler. Okei, no ensinnäkin Weilerissa niin joudutaan käyttämään 6 vipua, tuota ja vielä 4 tältä alta, että saadaan nousu oikean mittaiseksi ja menemään oikeaan suuntaan. Okei, ne vaikuttaa asiaan. Sitten vaikuttaa se, että minkälaiset rattaat tuolla takana on. No, mä oon laittanut sinne nämä rattaat, mitkä on tässä keskellä, koska siinä on kaikkein paras valikoima näitä erilaisia nousuja. Okei. Sitten täällä on vielä yksi, joka vaikuttaa asiaan. Täällä on tämmönen pieni kytkin, millä kytketään varsinainen johderuuvi päälle. No, se. No, aloitetaan siitä, että haetaan täältä 1 millin kierre. Löytyy tuosta keskeltä taulukkoon. Eli tämä vipu saa olla FRS, eli se S ja Z pitää olla käytössä. Ei kun mitä. FR tai FZ. Eli tämän pitää olla asennossa F. Muuten tämä ei tule toimimaan. Ja sitten tämä saa olla joko R tai Z. R on nopea, tämä on se alennusvaihe siis. Okei, saa olla niin kuin se on. Sitten meillä on täällä tämä vipu, joka määrittelee sen, että kumpaa käytetään. Käytetäänkö hihnosyöttöä vai niitä rattaita. Ja totta viekö, nyt käytetään rattaita, eli tämä, mun täytyy katsoa, että tämä, noin, nyt se on ratasasennossa. Seuraavaksi tämä vipu pitää olla asennossa 4. Miten tää nyt meni? No niin, no just noin. Eli sitten 4. Vähän pyöritetään. Noin. Se on nyt asennossa 4. Ja sitten vielä
Tämä vipu pitää olla asennossa A. No niin. Nyt meillä on millin syöttö siinä. Yes. Tällä määritellään sitten, että kumpaan suuntaan ne menee. No niin, no katsotaan nyt sekin sitten saman tien. Ja nyt tästä kun laitetaan näitä... Aha. No ei ne mene vielä mihinkään niin kauan aikaa, kun tää pitää kytkeä päälle. No nyt mennään. Eli tasan väärään suuntaan. Noin. Nyt menee oikeinpäin. Selvä. Siinä se. Ja näillä sitten asetellaan nopeus. Sillä ei ole merkitystä nousun kannalta. Sillä on kyllä hirveästi merkitystä sen kannalta, että kerkiäänkö keimeihin mukaan. No, tässä oli periaatteessa kaikki tässä on Weiler-spesifisiä asioita. Mutta jokaisesta sorvista löytyy ainakin ne rattaat tuolta perästä. Se mun kiinalainen sorvi, siinä joutuu kierteet asettelemaan pelkästään rattaita vaihtamalla. Ja se oli kyllä työlästä puuhaa. Tässä tää on oikeasti aika kiva, ei tarvitse muuta kuin vähän vipuja väännellä, niin sit se on siinä. Sitten löytyy vähän paremmista sorveista löytyy tämmönen vaihteisto. Ja aina on sitten, jos on vaihteisto, niin on myöskin taulukko, mistä voi lukea sen, että mihin asentoon ne rattaat pitää, tai vivut pitää laitella. Okei. No, nyt tämä sorvi on asetettu tekemään 1 millin nousua. Seuraavaksi me tsekataan, että se kanssa tekee niin. Joo, no, yksi kysymys, mikä aina esiintyy ja joka on tietysti vähän hankalakin jossain mielessä, niin on se, että voiko tämän johtoruuvin mennä irrottamaan kierteen teon aikana. No tietysti jos se on puolessa välissä kierrettä, niin ei missään nimessä. Mutta kun se kierre on loppu, niin toisinaan se voi irrottaa ja toisinaan ei, riippuen sen kierteen noususta. Perussääntönä, jos haluaa tehdä oikein tarkkaa kierrettä, eipä irroteta. Pidetään se kytkettynä kaiken aikaa. Siinä on vaan sitten sellainen inhottava piirre, että jos esimerkiksi joutuu tekemään kierrettä niin kuin vasten olkapäätä, eli kynnykseen, niin nämä sorvithan, vaikka sä pysäytät sen, niin se vielä pyörii hetken aikaa ennen kuin se oikeasti pysähtyy. Se on tietysti vaikeaa, ja varsinkin jos siellä on kynnys. Tietysti sitten kun on semmoinen suora pätkä kierrettä suoran tangon päällä, niin se ei ole niin hankala. Jotkut käyttää sitten sillä tavalla, että ne veivaa tämän nopeasti irti siitä pinnasta. Sillä tavalla saa hyvän kierteen lopun. Se kierre niin kuin loppuu silleen nätisti sinne, ja se ehkä kannattaakin opetella silloin, jos tekee niin kuin sellaisia kierteitä, jotka on tangossa, koska siinä on tiettyjä etuja. Siinä ei esimerkiksi tarvitse sitä kierteen lopetusuraa tehdä ollenkaan silloin. No milloin sen sitten voi pysäyttää, sen kytkeä irti tämän, niin se riippuu siitä, että minkälainen nousu on tässä ruuvissa, syöttöruuvissa. Tässä kyseisessä sorvissa tuon syöttöruuvin nousu on 6 millimetriä. Usein se ilmoitetaan jossain päin sorvia. Tässä sorvissa se on niin kuin 3 milliä korkeilla kirjaimilla tuolla taulussa. Mä laitan pienen kuvan tuohon. Se sieltä kyllä löytyy. Toinen, että voi mitata sen jotenkin, että mikä se nousu on. Se on itse asiassa aika tärkeä tietää se että mikä sen sorvin johtoruuvin nousu on. No, milloin se voi pysäyttää? No silloin, kun tuo johtoruuvin nousu on tasan jaollinen sen kierteen nousulla, jota ollaan tekemässä. No nyt kun meillä on tässä 6-millinen kierre, toi johtoruuvi, ja tehdään 1 millin nousua, niin sehän nyt on tasan tarkkaan jaollinen.
Muita arvoja, jotka on jaollisia, niin on muun muassa 1,5, 2, 3 ja niin edelleen. Niitä on muutamia arvoja, jotka on ihan, 6 on niillä jaollinen. Sitten kun mennään yli 6 millin, niin siellä muuttuu tilanne ihan toisen näköiseksi. Mä en nyt siihen puutu, mutta sanotaan, että jos tekee yli 6 millin nousua tällä sorvilla, niin pitää olla hiukan varovainen, ettei vetäisi sinne kierteiden väliin, vaikka se olisikin jaollinen jollain tavalla. No nyt sitten, jos mä teen esimerkiksi M8 pultti kierrettä, jossa nousu on 1,25 millimetriä, no se ei ole enää jaollinen, 6 ei ole jaollinen sillä, joten se täytyy tehdä niin, että pidetään koko ajan kytkettynä. En mä tästä tän enempää selittämistä keksi. Jaollisuus on tärkeä asia tässä. No niin, tässä on nyt tämmöinen yleiskuva tästä sorvin etumuksesta. Ja, sen kierteen nousun tarkistaa vaikkapa sillä kierrekammalla. Raapii vähän sitä työkappaleen pintaa ja tarkistaa sillä tavalla sen. Minun mielestä se ei ole tarkka tapa. Siinä kierrekampaa, sitä joutuu aina lukemaan ja tulkitsemaan. Ja nyt tuossa niin kuin tuossa videolla, tuossa animaatiolla aikaisemmin todettiin, niin jos älysitte katsoa, niin M8 ja kierteen nousu, joka on 1,25 milliä, ja tuumasen kierteen nousu, joka on sitten 20 kierrettä tuumalle. Ne on todella lähellä toisia. Ja jopa niin lähellä, että ne saattaa ensivaikutelma olla, että tämä on sama kierre, mutta ne ei ole. Siinä on muutaman sadasosa milli kierteen pituudessa heittoa sitten mun mielestä 4/100 per rundi. Ja se kertyy sitten, se kumuloituu, kun mennään vähän kierrettä pitemmälle, eli 4 kierteen kohdalla siellä ollaan jo 10 millin pielessä. Et se tosiaan on yksi semmoinen tapa. No, miten mä tämän mittaan? Itse asiassa mä käytän tätä kulkuria mittaamaan tätä kierrettä. Tää on vielä isolla vaihteella siksi, että mä pystyn pyörittelemään tätä käsin. Se on oleellista tässä hommassa. Ja ihan ensimmäisenä mä laitan kiinni tämän. Tässä on tämmönen, noin. Tää kytkee päälle tämän johtoruuvin. Eli nyt mä voin mä kieritän niin kauan aikaa, että sieltä lähtee väljät pois tosta. Nyt pitäisi olla ne väljät pois. Noin. Ja mä laitan täällä tämän pakan merkin täällä ylöspäin, niin mä lasken kierroksia sitten. Sitten mä nollaan tuon. No, se on 0 siinä. Okei. Ja sen jälkeen mä zoomaan teitä. Okei. Eli nyt tämä kulkuri on nyt nollilla. Eli tämä mittaa siis, kulkuri mittaa tämän kelkan liikettä johteiden päällä. Ja nyt mä pyöritän tätä 10 kierrosta. Ja kun nousu oli 10 milliä, 10 milliä, voi vittitti mun kanssa. Nousu on 1 milli, niin tohon pitäisi tulla tasan 10 milliä 10 kierroksella. Jep. Siinä on 1 kierros, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. No niin. Sehän näyttää 10 milliltä. Tää on hurjan paljon tarkempi tapa tsekata, että se nousu meni oikein. Kampa ei ole kauhean tarkka oikeasti. Eli se on hyvä silloin, kun on olemassa oleva kierre ja täytyy vähän arvioida. Niin
siinähän tietysti on se, että sulla on ne vierekkäiset arvot, joilla sä voit kokeilla, mutta eli liian tiuhe ja liian loiva nousu. Loiva ja tiuha on muuten sama asia. Liian jyrkkä nousu. Ja sitten se sopiva. Mutta tästä nyt sitten meillä on nyt asetettu 1 millin nousu ja se on todettu, että se todellakin on sitä. No niin, siinä on nyt sitten kierreterä. 60 asteen kierreterä. On mulla toki tämmönen kierrekampakin. Voidaan nyt katsoa sitten, että miten se voi kierrekammalla tarkistaa ton. Niin, ensimmäinen homma, jos lähdetään kierrekammalla tarkistamaan, on se, mä siirrän tätä niin, että nähdään vähän. Näin. Mustataan tää. Kas niin. Niin näkee, että missä ne kierteet siinä on, kun nythän tämmöisessä tapauksessa niin siihen se kierre raapaistaan siihen, eikä suinkaan tehdä kunnon kierrettä heti alkuun. Okei. No, mutta sitten yksi asia, mikä aina on, mulla ainakin ihan selkeä juttu on se, että mä aina harjoittelen tätä. Mä haluan nähdä, että miten nopeasti tää kulkee. No tää kulkee ihan mukavaa vauhtia. Tässä kerkiää oikein hyvin. Tempasee tän pois päältä. Se nimittäin saattaa yllättää. Varsinkin semmosella, jos on jyrkkä nousu, niin se saattaa yllättää se vauhti. Ja jos se pääsee yllättämään, niin se ei ole hyvä juttu. Siinä saattaa rikkoa sorvin. Tässä nimittäin, niin kuin ei varmaan monessa muussakaan sorvissa, niin sitten kun se osuu tänne perille asti ja törmää johonkin, niin se on sitten jostain menee proppu, eli siis joku katkee joku paikka. Tätä pitää koskettaa tätä pintaa. No jaha nyt on. Onkohan se? Ihan hyvä. Joo. Okei. No nyt olisi tarkoitus tehdä siihen se raati. Mä laitan täältä 5/100 milliä työstösyvyyttä ja tehdään ensimmäinen raati tuohon pintaan ja katsotaan kuinka meidän käy. Eli nyt mä kytken johtoruuvin päälle, kunhan se menee. Noin, se meni nätisti päälle. Siihen tehdään nyt se raati. Ja tossa kohtaa irti. Ja nyt tässä vaiheessa on helppo tehdä munaus. Eli suorilta hantaakista vetää takaisin. No ei todellakaan. Täytyy tää terä nypätä irti tuolta ja sitten vasta takaisin. Okei. No nyt mä katon niin, että tuosta kamerasta näkyy. Joo. Ja katsotaan nyt sitten. Tässä on nyt tää kierrekampa. Missä kohtaa se voisi olla hyvä tossa. Kyllä se on se mikä se on. Mulla on tää hullu taulukko täällä. Tää on se sama taulukko, joka oli siinä animaatiossa. Ja nyt tällä kertaa ulkokierteen sisähalkasia, niin se on, leikkuun syvyys on 1,25-1,44 milliä. Se voi lukea suoraan tästä taulukosta. Joo, ja muuten sen taulukon toleranssit, siinähän on toleranssit, siellä on ylä- ja alarajat, niin se on niin sanottu mittel. Eli 1,25 milliä. No joo, okei. Ja sitten semmoinen asia vielä, kun tätä lähtee tekemään, niin mitä syvemmälle mennään, niin sen vähemmän sitä terää pitää siirtää sisäänpäin. Sen takia, että siitä tulee isompia ja isompia leikkuupintoja.
varmaan huomasitte, niin tässä ei ole mitään sitä 30 asteen bisnestä. Eli mulla on tää huippukelkka niinku, se on suorassa. En mä lähde huippukelkalla näitä kierteitä syöttämään. Se on oikeasti hankala ja varsinkin näin pieni kierre, niin ei ole mitään järkeä. Ja sitten jos on iso kierre ja pitää saada se niin, että se syö se terä toispuoleisesti. Sitähän se on se 30 asteen juttu. Niin sen saa ihan yksinkertaisesti niin, että kun syöttää sisälle, niin samalla syöttää huippukelkaa hiukan eteenpäin. Onnistuu kyllä. Mulla ei ollut ikinä mitään ongelmia sen kanssa, vaikka mulla on aina ollut suorassa tää, niin on toiminut ihan loistavasti. Mulla on täällä tää 0. Mä vielä tarkistan, että tää 0 on se 0, mikä... Ensimmäinen leikkaus, niin voi vetää tommosen, mä vetän sen 0,4 milliä veksit. Otetaan sen verran. Laitetaan pyörimään. Voisiko siihen vaan mahdollisesti laittaa jopa leikkuuöljyä? No, okei. Siitä menee. Siis 0,4 milliä nyt ensimmäinen. Ja tämähän on paskarautaa, eli leikkuutulos on sitten sen näköinen. Ja nyt taas kerran. Tässä kohtaa tulee kauhea mieli pakittaa se saman tien, mutta ei, se pitää ensin vetää irti siitä ja sitten pakittaa. Eli se oli meillä 0,4 milliä. Nyt mä laitan lisää siihen leikkuöljyä. Tää näköjään tykkää leikkuöljystä. Vähän on karkeen oloinen toi. No laitetaan nyt sitten seuraavaksi siihen toiset 0,4 milliä. Noin. Taas mennään. Noin. Ja jälleen kerran takaisin. Tai muuten käy huonosti. Ja nyt me oltiin jo tuolla. Taidetaan päästä jo 1 milliin tällä kierroksella. Tää on tosi nopea muuten tää tämmösen kierteen tekeminen. Eli nyt päästään siis 0, nyt ollaan tasan 1 millissä leikkuusyvyydessä. Ja se on siis halkaisijasta. Leikkuusyvyys on aivan jotain muuta. Se on puoli milliä tällä kohtaa. Ja niin kuin huomaatte, niin nyt rupeaa toi lastu olemaan vähän erinäköistä. Se oli 1 milli. Se oli siis 1 milli ja sitten otetaan, nyt mä otan 10 millin pykälin tän lopun. Pitäisköhän vähän puhdistaa tuota terää, että näkyy paremmin. No. Hienosti tuli puhdas terä. No niin. Tää on siis nyt 1,1 milliä. Niin kuin huomatte, niin tuo siivu on edelleen aika mittava. Noin. Ja takaisin taas kerran. Jos ei ota takaisin, niin käy huonosti. Se oli 1,1. Nyt otetaan 1,2. Tää on nyt sitten 1,2 milliä leikkuusyvyys. Jee! Noin. Ja takaisin. Siinä käy todella huonosti, jos tuossa vetää. Se oli 1,2. No nyt ollaan jo tosi lähellä. Nyt mä otan vaan sen 1,25 siihen. No joo, okei. Nyt se on 1,25. Tää on niinku viimeinen todellinen passi. Edelleen leikkaa, niin kuin huomaatte. Johtuu siitä, että siinä on todellakin nämä joustaa, nämä sorvit on tehty kumista.
Ja 1,25 mä vedän tän toiseen kertaan nyt. Samalla leikkuu syvyydellä. Tää on niin sanottu, spring bass. Mikähän se on suomeksi, mistä mä tiedän. Tällä periaatteessa tasoitellaan se pinta niin kuin hyvää uskoa sieltä, että siinä on kuulkaas nyt valmis kierre. Periaatteessa valmis. Eihän se mitään valmis vielä ole. Tämähän on niinku... Tämähän on karmea. Eli siellä on roskia ja vaikka mitä. Mulla on tämmönen messinkiharja, millä mä oon aina sitten harjannut näitä vähän, että saa ne kaikkein pohjimmaiset purut pois sieltä. Sinne jää aina jotain pientä purunpoikasta sinne alle. Ja sitten se, no ei se nyttekään ihan puhdas tullut. Purseita nimittäin riittää. Mutta me voidaan silti kokeilla. Mulla on täällä tämmönen, mä joskus aikoinaan tein tällaisen vehkeen, joka on itse asiassa, mulla on M20/1 kierretappi. Ja mä tein tämmösen ihan sitä varten, että tällä voi tsekata, että onko kierre hyvä. Mitäs siihen sanot? Sinne menee, ei ole mitään ongelmaa ja se ei ole yhtään väliä. Ja tää on siis sillä kierretapilla tehty vastaava kierre. Joo, okei. No, ei kannata kauheesti tuommoista kierrettä, niin kun sitä siivoaa, niin jotkut pyyhkii tästä näin hienoa kierrettä, niin ei kannata paljon viilalla mennä teutaroimaan. Siinä hyvin nopeasti sen kierre kärsii siitä hommasta. Siihen voi näyttää vähän santapaperia. Tää on nyt 240 santapaperia. Tällä voi yrittää ottaa sitä niin kuin ne pahimmat kierteen päällä olevat rouheet pois. Siinä. Tosiaan siihen ei parane mennä tarjoamaan mitään. Nyt siinä ei ole enää purseita eikä mitään. Se vaan vaatii hyvän puhdistuksen. Niin toi nurkka tosin, no ei sekään, sekin on ihan okei. Mä tästä yritän etsiä. Tossa on se missä se kierre menee sisään sinne. Ja se näyttää ihan hyvältä. Okei. M20/1 kierre. Valmis. Siinä. Ei tää tämän kummempaa rakettitiedettä ole. Se, että huolellinen mittojen kanssa. Se jos mitat heittää, jos mä olisin tästä tehnyt vaikka jättänyt sen liian isoksi tämän alun perin niin, että se olisi tasan 20 millinen tämä akseli, niin ei olisi toi kierre mennyt siinä. Se ei olisi toiminut. Se olisi juuttunut kiinni ja saman tien. Ja sitten myöskin toi leikkuu syvyys on ihan oleellinen asia. Tuo taulukko, mikä mulla tuossa on, niin on oikein hyvä. Siinä on suoraan ne leikkuu syvyydet. Mä laitan tähän nyt kuvan siitä kierretaulukosta niin, että jos otatte screenshotin vaikka, niin se voi printata. Olkaapa hyvä. Ja sitten ruvetaan tekemään sitä sisäpuolista kierrettä seuraavaksi. Okei, tässä on nyt tämmönen romumetallia oleva kappale, johon mä nyt meinasin tehdä sen kierteen, sen sisäkierteen. Ja aloitetaan nyt sillä, että tehdään siihen tasan 19 millin reikä. 19 milliä on somasti siellä toleranssien puolessa välissä. Ja itse asiassa ihan hyvän oloinen. Eli tässä on nyt 17 millin pora. Joo,
No, siis 17 millin pora, ei siinä mitään. Vedetään siihen 17 millin reikä. Jep. 17 millin reikä. Ei se sen kummempaa ollut se. Ja aina näiden porien kanssa mulla on niinku tyylinä se, että pyyhkästään se puhtaaksi ennen kuin laitetaan takaisin tonne hyllyyn. No nyt seuraavaksi tuohon pitäisi sitten, se pitäisi saada 19 milliseksi. Ja siihen me tarvitaan nyt sisäsorvausterä. Tossa on sisäsorvausterän pidin. Ja sitten me tarvitaan vielä sisäsorvausterä. Toi on aika hyvän olon. Mahtuuko se sinne? No, se on niin hyvä oloinen, että se ei sovi sinne. Sitten otetaan seuraava koko alaspäin. No, se mahtuu. Ja nyt tämä, että kuinka paljon tähän jättää ulkonemaa tähän terään, niin kun tekee tarkkaa reikää, jos tekee tarkkaa reikää, niin sitäpä ulkonemaa ei kannata siihen jättää kovin paljon. Mahdollisimman vähän itse asiassa. Jos mä nyt laitan tän tänne näin ensin. Tää on tietysti täysin väärällä korkeudella, mutta eli mä vetäsen tän niin kuin tuohon. Toivottavasti, no eihän se sinne sovi. No, otetaan sitä vähän ylöspäin, että no niin justi. Että mä saan sen menemään sinne. Okei. Ja nythän tätä on liikaa. Eli nyt mä laitan tämän sorvin niin, että se on suurin piirtein siihen kohtaan, mihin se pysähtyy. Ja kun mulla on tää kelkan pysäytin, niin mä laitan sen tähän. Eli tästä kohtaa tämä kelkka ei siirry eteenpäin. Ja nyt tässä vaiheessa mä kytken muuten kierreruuvin, ton johtoruuvin pois päältä, että mä vahingossa käytä sitä, koska se rikkoo tämän sorvin, jos mä otan ja menen ja käytän sitä. No nyt mä tuolta takapuolelta katon, että nyt tää on siis, tää pysähtyy tuohon, niin mä täältä takapuolelta katon, että se menee, tuo terän kärki menee ohi siitä takapinnasta. Se on siinä. Nyt siinä on minimaalinen ulkonema tuossa terässä. Se voidaan laittaa siihen kohtaan. No seuraavaksi siihen pitää tietenkin katsoa se terän korkeus, kun tämähän on niinku täysin pielessä. Ja mulla on täällä näitä avaimia riittää nimittäin. Okei. Joten äännetään se ekana alas sieltä ja mulla on taas kerran tää korkeusmittari, jolla mä voin sitä mitata. Laitetaan se suurin piirtein lähelle oikeaa paikkaa. Sitten mä kiristän tätä käsin täältä niin, että siinä ei ole väliä tässä pitimessä, jonka jälkeen mä voin tuolla ruuvilla. Se pysyy suorassa se terä, vaikka no onpas se nyt sitten tämä terä niin alhaalla. No se on siinä. Joo, mä oon tottunut laittaa nämä korkeudet tällä tavalla. Selvä. Nyt meillä on tuo. Sitten laitetaan se terä sinne paikalle niin päin kuin se pitää siellä olla. Ja katsotaan, että se menee sinne niin kuin pitääkin. Joo, hienosti menee. Sen jälkeen tää syöttösuunta. Tässä on hurjat syötöt nyt. Mä luulen, että tää vähän... No onpa hurja. Kierroksiakin voisi olla vähän enemmän.
Tää nimittäin nyt ei nämä syötöt pidä paikkaansa sillä tavalla. No joo. Okei, no nyt tosta tehdään siis 19 millinen ja ihan ensimmäisenä mä vaan kosketan sitä pintaa. Mä katson vielä, että täällä alla on. Kosketan sitä pintaa. Tässä kohtaa voi käyttää kuuloa hyväkseen. Paitsi että tää terä ei taida paljon pitää meteliä, kun tää koskettaa. No kyllä se piti. Se. Laitetaan tää nollalle. Ja se oli 17 milliä. Mä vedän puolen millin raateja sieltä. Oho. Joo, ja nythän tää asteikko tietysti menee nurin. Vittusen. Anteeksi. Mä hukkasin sen paikan. No siinä se on. Noin. Eli puolen milli onpahan tää. No, vedetään tästä nyt ensimmäinen puoli milliä ja katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. Onpa siinä hidas tää syöttö. No, se on kyllä todellakin niinku hidas. No, se on nyt sitten hidas. Tulee paha parempi työnjälki. Eli tää oli 17 milliä, eli meillä on pari milliä otettavaa pois sieltä. No, se. Äkkiä tää menee. Ja tässä kohtaa voi, ja kannattaakin, niin nyt sitten mitata se, että mitä sinne tuli jälkeen aikaiseksi. Ja tähän mä käytän mikrometriä ja okei. Eli tämä tekniikka tässä, tätä mä oon käynyt moneen kertaan läpi, on se, että nyt se on tuolla puljussa. Homman nimi on se, että se asetetaan sinne vinoon niin, että että se on niinku koskettaa tota reikää ja sitten painetaan tästä kiltisti se läpi näin. Ja sen jälkeen mitataan. Tämän pitäisi olla 17,5 milliä. No, 17, se on 100% yli. Se on aika hyvä. Mä väittäisin, että tää on jopa todella hyvä. Sanoinko mä puoli milliä? Tää on nimittäin nyt kyllä, tässä on jotain siirtynyt. Katsotaan. No ei ollut. Sitten otetaan seuraava puoli milliä. No. Jaha. No niin. Tsekataanpas tää reijä halkasia. Paljon se nyt on. Pitäisi olla aika tarkasti 18, mutta se on parempi tarkastaa tässä vaiheessa ennen kuin tekee rumaa jälkeen. Se on tasan 18 ilmeisesti. Joo. Se on, no, että 18. No, mä otan puolen millin siivuja loppuun asti. Ei tässä mitään. Tää pinta on hyvän näköinen ja eipä siinä mitään. Tämähän menee ja tää ei näyttäisi nyt kovasti edes joustavan, niin että siitä vaan nyt sitten tehdään ne puolen millin. Eli tämän jälkeen 18,5 on se halkasia.
vielä se viimeinen puoli milliä. Mä en nyt itse asiassa, tää on pieni munaus tietysti, että mä en tarkista sitä mittaa. Se olisi munaus, joo. Eli nyt se pitäisi olla 18,5. No vittitti, se on justiinsa eikä melkein 18,5. Se on siinä sitten. Joo. Ei muuta kuin vedetään viimeinen rundi pois sieltä. Ja nyt uudelleen tätä, että kun tehdään tarkkaa reikää, niin kahden viimeisen passin pitäisi olla aika lailla samanlaiset, identtiset joka suhteessa, eli nopeudet, syötöt, onko öljyä vai eikö öljyä ja niin edelleen. Eli silloin se lopputulos on tarkka. Ja se syy, minkä takia se menee näin, niin on se, että tämmöinen ryökäleen terä joustaa jonkun verran, vaikka se on nyt aika jäykästi siinä periaatteessa, mutta se joustaa. No niin, annetaan mennä sitten viimeinen villahousu. Ja nyt kun se on se viimeinen passi, niin mä otan ton terän irti siitä pinnasta ennen kuin mä vedän taaksepäin sitä. Näin. Niin ei raavita sitä pintaa siellä. Sinne tuli aivan loistava pinta. No nyt voidaan vielä varmistaa, että se on 19. Mulla ei ole mitään syytä epäillä, etteikö se olisi. Mutta aina voi olla jotain asioita tapahtunut. No voi perhana. Tää on niin rajoilla tää mun mittatikku nyt, että onko se riittävän iso. No nyt. Onko se riittävän iso tuohon reikään tai liian pieni? No. Ja sit kun tuo on aika kapea kappale, voi ei. Nyt mä pilluutin tän. Mä puristin tuolla mikrometrillä tätä. Puristin todella. Silloinhan se mittaus menee niin kuin pieleen. Se näyttää aivan mitä sattuu sen jälkeen. Ei paljon parempaa voisi toivoa. Se, no nytte. Okei, no nyt sitten vaihdetaan tähän terän pitimeen sisäpuolisen kierteen sorvausterä. Se on hyvin samanlainen kuin sisäsorvausteräkin. No, tuun nyt ulos sieltä. Tää oli siis sisäsorvausterä ja sitten mulla on jossain. Se on jossain. Se helkkarissa se on. Tuolla. Onks tää kunnossa? On. Tässä on mulla sisäsorvausterä. Ja tämä on ihan itse omin kätösin tehnyt. Siinä on 60 asteen terä ja joo. Mutta tässä on varmaan huomaatte niin vähän, tää on ovela. Tää on niinku väärässä suunnassa. Joo, okei. Katsotaan nyt sitten. Mun täytyy ottaa nyt tää stoppari veksi. Sitä ei parane käyttää, kun laitetaan tää terä tonne. Tää on niinku väärinpäin tää terä. Eli tässä kohtaa sorvia pyöritetään nurin päin. No sehän on pelkästään hyvä asia sen takia, että se tulee ulos sieltä reiästä, jolloin mulla on aikaa vaikka juoda kahveet ennen kuin pitää pysäyttää tää sorvi. No, joo. Ja nyt taas kerran mä katon tän. Mä jätän sinne nyt tällä kertaa aika reilusti tuonne takapuolelle. Mä taas kerran tässä tutkiskelen, että mihin kohtaan tää terä pitäisi suurin piirtein laittaa. Mahdollisimman pieni toi ulkonema. Mahdollisimman pieni. No nyt se on siinä kyllä aika reilusti nyt sitä, että
Se voisi olla vähän vähemmänkin. No, annetaan olla tuon verran. Se on siinä. Se terä on nyt siihen kiinnitetty, mutta tämä korkeushan on tietysti päin prinkkalaa. Ei tätä voi. Eli nyt se täytyy se säätää tälle terälle kanssa. Otetaan tää mun hieno mitta täältä. Joo. Oho, se ei ollut hyvä kohta tuo. Noin. No se on. Tää on niinku ihan kunnolla pielessä. Eli ensin mä laitan sen niinku liian alas. Se on liian alhaalla ja sitten mä kiristän tämän niin, että tämän pitimen niin, että se ei hetku siinä, mutta kuitenkin edelleen sitä pystyy siirtämään tästä tällä ruuvilla. Sitten mä tätä vähän liikuttelen tuossa pinnassa niin, että se on siinä, pojat. Tuommoinen mittalaite, minkä mä oon tehnyt, niin toi on tosi kätevä tähän hommaan. Okei, terä on oikeassa mitassa ja oikealla korkeudella. No niin, nyt sitten syötyt pois päältä, koska nyt me taas tehdään kierrettä ehkä. Mutta ihan ensinnä pitäisi noin nurkat tehdä ja nythän tää sit pitää pyörittää väärinpäin. Ja nyt mennään takaisin vähän pienempiin nopeuksiin. Okei. Kun tähänhän pitää tehdä sekä etu- että tuonne takapuolelle se viiste. Mä vaan laitan vähän reilummin tuota terää niin, että se varmasti riittää sen syvyys. Ja sen jälkeen mä teen niin, että mä syötän tällä poikkikelkalla, joka ei tässä tapauksessa ole todellakaan mikään poikkikelkka, ja heti kun se koskettaa, näin se kosketti, ja tuosta puoli milliä sisään. Se on se. Pitää pahaa meteliä vähän. Siinä on puoli milliä. No. Ja vastaava laitos. Minkä takia se muuten? Tuliko siihen? Vastaava laitos takapuolelle, tietenkin. Täällä on hirmuinen purse. Onko tässä nyt semmoinen tilanne, että mä joudun tuon terää vähän käsittelemään vai mitä helkkari? Tää näyttäisi, että tää rupeaa raapimaan. Vau. Joo. No, eipä tässä mitään. Mä vähän smirkelöin tätä terän kärkeä. Mä palaan hetken päästä takaisin. Okei. No nyt se on parempi. Eli mä joudun täältä terän alapinnasta smirkelillä vetää pois. Sieltä lähti milli. Se rupesi raapii tuota kappaleen sisäpintaa. No nyt se ei enää raavi. Siellä on jopa tilaa näköjään. Eli nyt yritetään uudelleen ottaa nämä purseet pois täältä takapuolella. Täällä on nimittäin aivan hirveät purseet täällä takapuolella. Katsotaan nyt sitten. Ja jälleen kerran mä syötän huippukelkalla takaperin. Noin. Ja tosta puoli milliä eteenpäin. Pitää paljon miellyttävämpää ääntä nyt tällä kertaa tämä. Ja tässä saa nyt olla vähän varovainen, ettei raapase tuota terää pilalla. Sinne tuli niinku huomattavasti paljon paremman näköinen toi viiste tuonne takapuolelle. No eiköhän tehdä tälle etupuolelle kanssa. Näytti siltä, että se terä lähti ryökälle raapimaan. Joo. Se kävi pohjaan kiinni, niin
No eikö nyt näytä paljon paremmalta? Joo, okei. Okay. No seuraavaksi, nythän kun tuo on 19 millinen, niin meidän leikkuusyvyys tätä kierrettä varten on tasan 1 milli. Ja nyt mä haluankin nähdä muuten että nämä syötöt, että meidän ruuvi menee oikein päin. Jälleen kerran. Tää on... Katsotaan. Ei mene mihinkään niin kauan aikaa, kun ei ole johtoruuvi kytketty. No nyt se on. Ihan oikein päin pyörii. Sehän tulee, nyt se siirtyy niin kuin eteenpäin, mutta sehän siirtyy sitten taaksepäin kun. Eli nyt meidän pitää koskettaa tuota pintaa ja nollata meidän asteikkoa. Wow. Väärinpäin. Tää pitää pyöriä näin päin. Mä yritän käyttää korvaa tässä. No kyllä se on siinä. Ja nyt nollataan tää asteikko tuohon. Ja tää on nyt sitten päinvastainen juttu. Eli kun tää tulee ulos, se täytyy viedä tonne sisälle silloin kun sorvi seisoo. Ja silloin pitää ottaa irti sitä siitä pinnasta, viedä se tänne toiselle puolelle ja sitten laittaa takaisin leikkuusyvyys täällä. Ja nyt se oli se 0,4 milliä, tuntui hyvältä ensimmäiselle rundille. Ja eipä tässä mitään. Nyt tässä on vaan sitten oikeasti varoittava, että tässä tekee nyt sitten sen munauksen todella kätevästi. Että kun tämä pitää pyöriä väärinpäin, niin nyt jos tämä pyörii oikein päin, niin perkele se rikkoo sun sormin, koska se rysäyttää suoraan pakkaan kiinni ja hyvin nopeasti, koska se on noin lähellä. Joten väärinpäin. Ja sitten tullaan sieltä ulos. Tää oli 0,4 milliä tämä ensimmäinen. No. Ja nyt ennen kuin mä tuuppaan se sinne takaisin, niin täytyy muistaa ottaa terää irti sieltä pinnasta ja sitten siirtää se sinne toiselle puolelle. Näin, ja sitten meillä oli 0,4 tuossa. Nyt sitten me edetään noin toiset 0,4, eli nyt se on 0,8 milliä tämä syvyys. Ja huomatkaas, meni väärinpäin. Toi on oikea kiertosuunta. Se käy tosi kätevästi, se on niin kuin luonnonlaki se, että tuo virheen tekee. Ja tuo virhe, kun sen teet, niin se on tosi nopeasti sorvipilluussa, että okei, nyt mä otin taas sitä terää takaisinpäin, että mä saan pakitettua sen tänne toiselle puolelle. Ja sitten se oli 0,8, nyt mennään jo 1 milliin ja nyt kannattaa ehkä laittaa vähän öljyäkin sinne. Näyttäisi olevan, että se pinta oli aika naarmunen jotenkin. Siis, joo, no. Ja nyt sorvi käyntiin väärinpäin, kiitos. Tää on nyt 1 millin kohdalla mennään nyt tässä kohtaa. No. Ja terää poispäin, että saadaan se tonne toiselle puolelle. Ja sitten minkäs takia? Täällä on nyt jotain, mikä jumittaa. Onko siellä lastuja tai jotain? No nyt se toimii. Siis siellä oli joku lastu ryökäle. Eli nyt me otetaan sitten seuraavaksi niin näitä. Otetaan 0,1 millin siivuja nämä loput.
Joo, ja öljyäkin voisi laittaa. Hetkinen, me ollaan jo 1 millissä. Perskeles, mitäs mä oikein höpötän? Me ollaan 1 millissä. Elikkä nyt tulee ihan se niin sanottu spring pass. Tämähän on valmis tää kierre, ryökälä. Ei nyt tehdä tästä ylimittaista. Katohan vaan. Meinasin tehdä munauksen. Noin, ja nyt näissä on se, että nämä oikeasti joustaa nämä terät aika paljon. Että tämän joutuu varmaan 2-3 kertaan vetää läpi. Noin. Sitten laitetaan takaisin tuonne. Vielä kerran, pojat. Noin. Ja se taas se 1 milli. Tässähän on leikkuusyvyys 1 milli. Ja. Väärinpäin käyntiin, huomaa. Noin. Vieläkin. Kato, se syö, sieltä tulee vieläkin. Tämmöiset sisäsorvausterät joustaa ihan sikana. Sitä joutuu vieläkin ainakin 1 kerran vetää läpi sieltä. Tää nyt oli, joo, ja taas kerran otetaan takaisinpäin, että saadaan sinne väärälle puolelle. Ja 1 milli siitä. Vielä kerran ainakin. Ja väärinpäin käyntiin. No nyt ei enää. Nyt oli aika hyvän oloinen tää viimeinen. Joo. Se pitäisi olla periaatteessa niin kuin ikään kuin valmis. Mullahan on täällä tää meidän hieno testikappale. Mä yritän siirtää tota. No niin, tietenkin. No. Kyllä se on valmis. Tässä on nyt tämä kierre, mikä me äsken tehtiin. Tämän pitäisi mennä tänne ilman mitään sen ihmeempiä. Tämän pitäisi toimia ihan kiltisti. Ei vaan muuten. Ei kun toimii. Ja on muuten jämäkkä. Siinä. Ja tässä on oikeasti tosi pienet välykset. Että se on, pojat, hyvä kierre. Joo. Tällä tavalla. Tietysti sitten tähän pätee sama kuin tähän ulkopuoliseenkin kierteeseen, eli että tuo siivoaminen näin pienessä ja hienossa kierteessä ei parane hirveästi sillä ruveta mitään viiloja tai muuta näyttämään. Purseet pois hiomapaperilla, hienolla hiomapaperilla ja sitten mahdollisesti jollain messinkiharjalla putsata ne ylimääräiset roinat veksiltä ja niin edelleen. Hei, kuulkaas, tässä on uurastettu ja tehty meille kierre. Ei tää mikään maailman kaunein kierre oo, mutta ihan pätevä. Sanoisin, että tarkka. Vähänkään tarkempi vielä, niin se rupeaa kanittamaan. Silloin siellä vaikuttaa jo kaikki, siis nythän tässä on väliä noin arviolta 0,4 milliä on väliä siellä kierteiden välissä. Se, mä arvioisin, että sen verran. Ja se on tälle kierteelle niin ihan hyvä. Jos sitä on kovin paljon vähemmän, esimerkiksi 200, niin se alkaa olla jo, että se saattaa tämmöinen esimerkiksi, jos näissä on kovasti lämpötilaeroa, niin saattaa olla, että se ei mene enää tuohon kunnolla ja niin edelleen. Okei, tämmöiset. Se oli siinä se. No niin, tässä olikin sitten kaikki tällä kertaa. Näkyy onnistuvan ihan hyvin tämä kyseinen kierre. Ja tuli ihan toimiva pariskunta siitä. No, seuraavassa jaksossa sitten lisää sorviin liittyvää asiaa. Hiukan mittaamisista, että miten mitataan ja miten tehdään esimerkiksi tarkkoja syvennyksiä.
ja niin edelleen. Mutta se on sitten seuraavassa jaksossa niin, että siihen asti hei hei!